pitäisi leikata nämä lisälaajat tulla huukkashahalla pois. Jö. Pois loppuu. Entäkö uusi sakku tuho? Uhkossahan, niin sitten saatais jatkaa. Katyyhjä. Terve. Se on vähän kaikki akut. Ja varmaan tässä akkusastoa varmaan vie. Joo. Vidosen. Et kuule, vaihtu ääniä teho. Noin puolet tois nyt niinku sahattu. Voi hakea Makilan kulmahiomakoneenkin tänne puityövoimiksi, kun ei tule oikein saa mitään aikaa. Siinä akkukoneesta loppuu akuut ja otan ottaa tämmösen Devaltin tämä rälläkä ja kulmahiomakoneen käyttöön ja tämä paksu rauta on sahattu. Tuossa mä koitin moottorisahalla pistää läpi, että tässä olisi puukkosahalla tästä näin, mutta sitä mitään tuu. Tuolla periaatteessa lähtee heti. Sitten sillä. Laita irti. Ja sitten on huva tulla. Siinä huomenna mä jatkan tota ja otan nuo toiset laidat irti, joten aina on suotella nämä reunat tästä aluksi. Tuossa tosiaan kärrystä nämä lisälaajat pois, niin kuin näette. Ja olisi uusi päivä ja yöllä tuli vähän luntakin, aamulla sitä oli vähän enemmän ja nyt olisi niin kuin tarkoituksena käydä viemässä nämä lisälaajat ja kärry pois, kun kärryprojektit asiat kustin, kun ehtii ja hoksasin, että tässä on tämmöinen kunnon tukijalkakin, että tästä näin vaan kivataan, niin tämä laskee ja näin, niin ei tarvi sitten kaiken muun noita pölkkyjä tonne alle. No, mä menen tonne traktoriin ja käyn vaan viemässä tää kärry pois. Se on penkki aika hyvässä kunnossa ja kaikki sisusjutut. Tää vähänkaan hehkuu. Sehän pöllähti.
olen nämä laidat saanut täältä kärrystä tuohon seinän viereen. Nyt olisi nuo lisälaidat otettu pois kyyvistä ja otetaan kärry pois perästä ja räppärit alta. Tosiaan vaari nostaa tällä hetkellä tuossa paaleja, jos sitä ihmettelette, kuka siellä pyörii. Ja sen takia jo voin painaa kaasua, että laturi lähtee pyörimään. Ei vai käy? Niin se taas. Nyt se luottaa.
kuka tämä video on? Mies syntyi kauraan.